se sellainen hassuliini? Ootko? Onko se sellainen hassuliini? Ootko? Sä oot niin suulainen, Pekka, hassuliini. Sä oot niin hassuliini. Ootko sä riehupatti? Ootko sä riehupatti? Tänne tuli toinen riehupatti lisää. Oi, te olette niin suloisia. Te kuume. Teille lopetaa. Täällä on 3 riehupattia. 1. Moi. Moi, sä olet mun kättä. Olet niin suloinen. Kiitos pesusta, mutta ei nytten tällä kertaa pesua. Minä menen käymään itse suihkussa, enkä nuolaisemaan sinun poikia.